Lasten kesän vietto muodostaa useassa tapauksessa vaikeasti ratkaistavan kysymyksen, varsinkin suurissa asutuskeskuksissa. Kivimuurit, ahtaat pihat ja pienet puistot vilkasliikenteisten katujen saartamina ovat vielä valitettavan monilukuisten lasten ainoana kesänviettomahdollisuutena. Kysymys järjestetystä lasten kesänvirkistystoiminnasta ei suinkaan ole uusi yhteiskunnassamme. Jo vuosikymmeniä sitten on asiaan kiinnitetty huomiota, ja useat eri järjestöt ovatkin tehneet kiitettävää työtä tässä suhteessa. Järjestän eri muotoista kesänvirkistystoimintaa lapsille. Eri kansalaispiireihin kuuluvien henkilöiden toimesta perustettu Lasten kesä ry on ryhtynyt omalta osaltaan tekemään työtä nykyistä laajempien sekä mahdollisuuksien mukaan myös entistä parempien lasten kesänvirkistysolosuhteiden luomiseksi. Sen kesäkodit Suur-Miehikkelässä ja Helsingin Tullisaaressa voivat samanaikaisesti sijoittaa noin 150 lasta. Riittävän suuren henkilökunnan avulla pyritään lapsista pitämään mahdollisimman hyvää huolta. Lasten kesäkylä Miehikkelässä sijaitsee kauniin, rauhallisen järven rannalla. Neljässä yksikerroksisessa rakennuksessa on yhteensä 30 siistiä, lämmitettävää huonetta, ruokasalit ja keittiö sekä hoitohenkilökunnan asunnot. Uusi sauna kuuluu myös kokonaisuuteen. Järjestetyn päiväohjelman lisäksi voi jokainen lapsi viettää lomansa mahdollisimman paljon oman luonteensa mukaisissa leikeissä. Laaja pallokenttä antaa mahdollisuudet liikunnan ja urheilukilpailujen järjestämiseen erityisen ohjaajan opastuksella. Ja juuri erilaiset yhteisleikit ja liikuntaesitykset antavatkin oman piristävän lisänsä päivien ohjelmaan. Thank you.
Tullisaaren kesäkotiin voidaan sijoittaa yhtäaikaisesti 30 lasta. Helsingin läheisyydestä huolimatta on luonto vehmasta ja rauhallista ja suo lapsille miellyttävän leikkiympäristön. Hyvin monien vanhempien on vaikea suorittaa lapsiensa ylläpitokustannuksia kokonaisuudessaan. Varsinkin jos perheessä on useampia lapsia. Tästä syystä onkin Lasten kesä ry yrittänyt järjestää kesänviettoa lapsille varallisuussuhteista riippuen myöskin kokonaan ilmaiseksi tai osamaksullisesti. Monet kunnat, järjestöt ja teollisuuslaitokset kustantavat osaltaan omien työntekijöittensä lasten kesänvieton. Tällaisten järjestettyjen lasten kesäkotien ylläpitokustannukset vaativat huomattavia varoja. Ja siksi tarvitaan ja odotetaan valistuneiden yhteisöjen ja yksityisten kansalaisten tukea tälle sosiaalisesti erittäin merkittävälle toiminnalle, jotta mahdollisimman moni varatonkin koti saisi lapsensa maalle kesäksi, ja että uusia kesäkyliä voitaisiin perustaa ja entisiä laajentaa. Näin myöskin monet vanhemmat saisivat sen kaivatun tilaisuuden oman lomansa järjestämiseen, mikä muuten on heille mahdoton toteuttaa. Ja ennen kaikkea, lapset pääsevät pois edes hetkeksi kaupunkien kivisiltä pihoilta ja kaduilta.